Oliko se just siellä pikkupikkuriinen? Koko tikkari. Joo, pikkupikkuruinen. Joku on ollut Tule tänne, sit mä laitan kiinni tää. Ja 3 karhua. Olipa kerran 3 karhua, jotka asuivat pikkutalossa keskellä metsää. Yksi heistä oli pikkupikkuruinen karhu. Toinen oli koko suuri karhu. Ja kolmas oli suuren suuri karhu. Ja heillä oli kullakin oma puurokuppi. Pikkupuroisella oli pieni kuppi. Koko suurella oli koko suuri kuppi. Ja suuren suurella karhulla suuren suuri kuppi. Ja jokaisella oli oma tuolinsa. Pikkupikkuroisella oli pikkutuoli. Koko suurella oli koko suuri. Ja suuren suurella valtavan suuri tuoli. Ja jokaisella oli oma sänky. Pikkupikkuroisella oli pikkuruinen sänky. Koko suurella koko suuri. Ja suuren suurella hirmuisen suuri sänky. Eräänä päivänä he keittivät puuroa aamiaiseksi. Ja ammesivat sen puurokuppeihinsa. Ja sitten he lähtivät kävelylle siksi aikaa, kun aamiaispuuro jäähtyi. Miten karhu matkii? Miten karhu kävelee? Tietääköhän kaveri? Sä voit mennä näyttää vaikka. Ja kun he olivat kävelemässä, tuli pieni tyttö, jonka nimi oli Kultakutti. Heidän tuvalleen ja tirkisti sisään. Ensin hän tirkisti avaimen reiästä. Sitten hän tirkisti ikkunasta. Sitten hän nosti pois salvan ja kurkisti oven raosta. Ja kun hän näki, ettei kukaan ollut kotona, astui hän sisään. Ja kun hän näki jäähtyvän puuron pöydässä, oli hän hyvin mielissä, sillä hän oli kävellyt pitkän matkan ja hänen oli nälkä. Niinpä hän maistoi ensin suuren kupista, mutta siinä oli puuro liian kuuma. Sitten hän maistoi koko suuren kupista, mutta siinä puuro oli liian kylmä. Ja sitten hän maistoi pikkupikkuroisen kupista, ja siinä puuro ei ollut liian kuuma eikä liian kylmää, ihan sopivaa vain. Ja hän söi siitä niin kovin, että piti niin, että söi kaikki, tyyti kaikki. Sitten Kultakupri istahti suuren karhun tuoliin. Mutta se oli liian kova. Sitten hän istui koko suuren tuoliin, mutta se oli liian pehmoinen. Sitten hän istahti pikkupikkuroisen tuoliin, ja se ei ollut liian kova eikä liian pehmeä, ihan sopiva vain. Ja hän piti siitä niin kovin, että istui siinä, kunnes se pohja meni puhki ja hän pudota kupsahti lattialle. Sitten Kultakupri aika kauhean hullu. Sitten Kultakupri kiipesi yläkertaan karhujen makuuhuoneeseen. Suuren sängyn. Mutta siinä oli liian korkea pään alainen.
Sitten hän asettui koko suuren sänkyyn, mutta siinä oli jalkopää liian korkea. Sitten hän pani maata pikkuruisen sänkyyn, ja se ei ollut liian korkea yläpäästä eikä jalkopäästä. Ihan sopiva vain. Ja hän piti siitä niin kovin, että veti pelton korville ja makasi siinä, kunnes nukkui makeasti. Pian tulivat karhut aamiaiselle. Nyt oli asia niin, että Kultakutri oli jättänyt suuren karhun lusikan puurokuppiin seisomaan. Nyt on sun repliikki. Joo, nyt. Joku on maistanut minun puuroon, Sanoi suuren karhu suurella karhealla jyrisevällä äänellä. Ja kun koko suuri karhu katsoi pöytään, hän näki, että hänenkin puurokupissaan oli lusikka pystyssä. on tästä munkin puurosta joku maistanut. Sanoi koko suuri karhu koko suurella äänellä. Sitten katsoi pikkuroinenkin pöytään ja hänenkin kupissaan oli lusikka, mutta puuro oli tipotiessä. Joku on puhkaissut sänkyni. Joku on syönyt puuroni. Pikkuroinen karhu pienellä äänellä. Sitten nuo 3 karhua rupesivat katsomaan tarkemmin ympärille. Nyt oli asia niin, että Kultakutri ei ollut aikaissut kovaa tyynyä istuttuaan suuren tuolissa. Joku on kyllä istunut tähän mun tuoliin. Tää ei ole ihan kohdalla. Huusi suuri karhu suurella karhealla jyrisevällä äänellään. Ja Kultakutri oli litistänyt koko suuren tyynyn. Kyllä tässäkin tuolissa on joku istunut. Sanoi koko suuri karhu koko suurella äänellään. Ja sinä tiedät, mikä Kultakutri oli tehnyt 3. tuolille. Joku on puhkaissut tuolin. Vikisi pikkuroinen karhu pienellä äänellä. Sitten kaikki karhut menivät yläkerran makuuhuoneeseensa. Nyt oli asia niin, että Kultakutri oli sysännyt suurin karhun tyynyn pois paikalta. Mitä? Joku on pannut mun sängyssä. Suuri karhu suurella karhealla jyrisevällä äänellä. Ja Kultakutri oli potkaissut koko suuren karhun potkan pois paikalta. Tässä munkin joku Sanoi koko suuri karhu koko suurella äänellä. Ja kun pikkuroinen katsoi sänkynsä, oli siinä patjapaikalla. Ja tyynyn paikalla on patjan päällä, mutta tyynyn päällä oli Kultakutrin kaunis hienoinen pää, hienoinen, joka ei ollut paikallaan, sillä Kultakutrilla ei ollut täällä mitään tekemistä. Joku on puhkaissut sänkyni. Huusi pikkuroinen karhu pienellä äänellä. Kultakutri oli uniinsa kuullut suuren karhean jyrisevän äänen, mutta hän nukkui niin makeasti. Niin voi olla. Olisiko tunti hyvä? Että se tuntui hänestä vain tuulen pauhulta tai ukkosen jylinä. Ja hän oli kuullut koko suuren karhun, koko suuren äänen, mutta hänestä tuntui vain, että joku puhui junissa. Mutta kun hän kuuli pikkuroisen karhun pienen äänen, oli se niin terävä ja kimeä, että hän heräsi siihen hetki. Kukas toi on? Hän kavahti pystyyn, ja kun hän näki 3 karhua toiselle puolelle sänkyä, hän veti kaikkia pataan. Meidän kuului
pääsi hän äkkiä alas toiselta puolen, hyppäsi ikkunasta ulos ja juoksi metsän halki omaan kotiinsa. Eivätkä nuo 3 karhua nähneet hänestä enää koskaan hameen lievettäkään. Loppu. K18 versio. Kiitoksia. Lapsille oikein.